Kirjaudu osoitteeseen www.thl.fi kautta lapsi 2018 testi ja kirjaudu sinne omilla tunnuksillasi, jotka olet saanut rekisteröitymisen yhteydessä. Tulet etusivulle, joka näyttää tällaiselta. Tässä voit joko rekisteröidä uuden perheen tutkimukseen tai tiedonkeruun aikana tilata tarvittaessa lisää suostumus- ja kyselylomakkeita ja oikealla sarakkeella tulet näkemään rekisteröimäsi perheet tutkimukseen. Aloitetaan rekisteröimään uusi perhe. Valitse ensimmäiseksi se kunta ja neuvola, jossa tällä hetkellä olet. Ja paina rekisteröi uusi perhe. Kirjaa ensimmäiseksi 4-vuotiaan lapsen henkilötunnus. Järjestelmä tarkistaa, että henkilötunnus on oikeanmallinen. Kirjaa seuraavaksi huoltajan allekirjoittaman suostumuslomakkeen tunnistenumero. Tämän tunnistenumeron löydät suostumuslomakkeen yläreunasta. Järjestelmä tarkistaa myös suostumuslomakkeen tunnistenumeron oikeellisuuden. Ja paina jatka. Valitse seuraavaksi suostumuksen allekirjoittaneen huoltajan vastaustapa. Tämä huoltaja haluaa vastata paperiseen kyselylomakkeeseen. Sen jälkeen avautuu laatikko, johon sinun pitää kirjata paperisen kyselylomakkeen kansilehdellä oleva tunnistenumero. Repäise kyselylomakkeen kansilehti itsellesi. Ja paina jatka. Huoltajan puhelinnumero kannattaa pyytää, vaikka hän vastaa paperiseen kyselylomakkeeseen, jotta voimme lähettää hänelle muistutut tekstiviestit. Valitse asiointikieli, suomi, ruotsi, englanti tai somali ja kirjoita huoltajan puhelinnumero ja paina jatka. Anna vielä toisen huoltajan vastaustapa. Jos toinen huoltaja ei ole paikalla, kannattaa hänelle kuitenkin antaa mahdollisuus vastata kyselylomakkeeseen. Se ei kuitenkaan velvoita huoltajaa vastaamaan. Toinen huoltaja haluaa vastata sähköisesti. Paina jatka. Ja kun huoltaja valitsee sähköisen vastaustavan, puhelinnumeron antaminen on pakollista, sillä hän saa tunnukset vastaamista varten tekstiviestinä. Valitse jälleen kieli ja puhelinnumero ja paina jatka. Tämän jälkeen näet yhteenvetosivun, missä voit vielä tarkistaa, että antamasi tiedot ovat oikein. Tallenna ja lähetä tunnukset. Tällöin kaikki tiedot tallentuvat ja huoltajalle lähtee tekstiviestit.